ajattelin, että testataan tää pistaasi croissant. Ja katsotaan, onko tämä mistään kotoisin. Mä oon jonkun verran nähnyt näistä videoita, mutta en ole siis ikinä maistanut. Ja tää näyttää siltä, että tässä on ihan kunnolla tää pistaasia. Siis herranjumala, tää haisee niin ihan. Mä rakastan siis sitä Dubai-suklaata, niin mulla on korkeat odotukset. On ihan hyvää, mutta eiks täällä ole niinku sitä juttua sisällä tai mitään? Täällä on jotain sisällä. Okei, nyt tuli kunnolla se pistaasimaku. Joo. Kauhea mikä possu. On kyllä hyvä. Mie tykkään. Jos oot Dubai-suklaan ystävä, niin ehdottomasti. Nyt tuli ihan kunnolla semmonen niinku valtava palanen sitä itse sitä Dubai-juttua, suklaa, mitä se onkaan. Pistaasitahnaa tai mitä tuolla nyt onkaan. Menkää kauppaan.